Noni, aamu, kun mui vaan taas kaikki. Se on Virti 07 taas täällä. Ja tänään me pilataan taas vähän Minecraftia. Ja ihan niin kuin te näette, olemme näköjään villageissa. Jee, yeah, village. Kautta kylä. Ja tämän tyypin pää on tuolla. Mulla ei ole kovin paljon helttiä. Tullakaan ei tule varsinkaan. Tarvitaan ruokaa hänelle. No eiköhän sitä riitä. Täältä ruokaa. Hänen pitää syödä. No terve, possu. Ai terve sinulle. Sinulle olisi ruokaa. No, onko täällä niitä? No, missä ne on? Missä ne ruoat? Missä ne hevonen ruokat on? Näköjään sä haluat porkka. No niin, ala vetää. Sika. Hei, kato porkkana. Ah, siinä onkin, mutta mä en saa niitä. Kas niin, hevonen, missä sä oot? Siinä. Noin, hyvä puhe. Nyt sinä saat helttiä, onko selvä? Ja miksi tuo hevonen on noin tyhmä? Minä tarvitsen nahkaa, jee. Yeah. Hevonen saa olla vapaalla. Etkä mene sitten sinne kaktukseen, onko selvä? Etkä mene sinne kaktukseen, on hyvä. Ei vitsi. On hyvä. Now God. I need more. So. Not so much. No niin, siinä on jo 17, hei tyyppi. Siitä porkkanaa viedään. No niin. Kiitos. Jöbä. Miksi sinulla tulee tuollaisia? Minä sain smaragdin. Ei kattokaa kyllä, että minulla on smaragdi. Haluatko sinä? Otetaanpa tästä toinen smaragdi. Toinen smaragdi. Minulla on kaksi smaragdia. Haluaako sinä smaragdi? Vaida. Eiku tää on tää sama jäbä. Sama jäbä. Moi heppa. Missä oli se jäbiä? Ja tuossa räjähti muuten creeper just. Pari tuntia sitten. No ei edes tuntia. Hei, miksi täällä ei oo kyläläisiä enempää? Siitä hyökkäyksestä mä olin niin tyhmä, että mä en mennyt nukkumaan. Niin ei ihme, että niitä ei ole enää. Kun vain kaksi kyläläistä. Onko joku täällä? Ei. Vain nämä kaksi. Kaksi samaa. Hei muuten tuohon ton. Eiku en mä tuota ostaa, koska mulla on se. Mennä tutkii viidakkoa. Eva, niin otetaan uljas ratsumme mukaan. Ja lähdetään tutkimaan tuota aavikkoa. Pua, nua, mua. Ratsu, uljas ratsu, siellähän sinä olet. Ja nyt tää lakittaa ja ei enää. No niin, uljas ratsuni. I need that sword. Käteen. Eiku ei mulla oo sitä miekkaa. Selvä. Käytetään sitten tätä huonoa kivikiikkeli miekkaa. Wii. Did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 
Mene. Terve. Joo, olen käynyt jo täällä tyhmässä paikassa ja mä en yhtään löytänyt sieltä. Yhtikäs yhtään. Ei mitään. Mä en löytänyt sieltä yhtään mitään. Ja se oli aivan hemmetin ärsyttävä. Siis oikeesti kertokaa kommenteissa, missä ne arkut on. Pysytpä täällä, hevonen. Täällä on pakko olla jossain arkkuja. Täällä on pakko olla jossain arkkuja. Siis missä ne arkut on? Minä en kyllä yhtään tiedä. Jumala kautta. Alkakaa pikkuinen. Joo, ei tarvitkaan hetkellä ottaa. Tehän huvikseen portaat tähän. Mulla sitä puhutaan ihan saatanasti. Mä voisin muuttaa tänne asumaan ehkä. No en. En nyt ole serious. Voi olla tosissa, että täällä ei ole yhtään arkkua. Voi ei, kylä on vaarassa ja niin on hevonenkin. Missä sä olet, hevonen? Pitää mennä äkkiä kylään! Ettei ne kaksi muutakaan kuole. Oh my god, missä sä oot, tyyppi? Hevonen! Missä sä oot? Hevonen! Et sä voi jäädä tänne. Hevonen! No! I don't wanna... Ai, siellähän sä oot. Okei, nyt siitä. Noin. Okei. Ratsasta. No voi. Missä se olikaan se kylä? Missä se on? Kiva. Ei, kyläläiset, mä tuun nukkumaan. Mä tuun ihan just nukkumaan. Missä se kylä oli? No voi on hauska sana. Oliko se täällä? Eikö se? Joo, tuolla. Niin, tyypit, mä tuun. Niin, kyläläiset. Mennään zombeja piirin. Liikitä kyläläistä. Siellähän se oli. Mä katsoin, että se on jossain muualla. Terve, hevonen, ja sinä. Tule tänne, jumala. Voit mennä johonkin taloon. Ei sen pidä olla mikään kuninkaallinen talo. Okei, zombit. Tulkaa tänne, niin taistellaan. Olen yksi zombien arvo. Olen yksin zombiin armoilla. Kaikki varmaan se kuuli jo kaksi kertaa. Ja miksi tuossa on toinen suunta? Hello everybody. Miksi sinä siellä juuri? Tule nyt tänne vaikka. Zombi. Oh my god. I don't like this. Ja siellä se zombi hyppii. Hyvä, että mä otin tuon blogiin pois siitä, se ei pääse sinne. No voihan siinä ollakin suihtu. Tuleeko täältä John? Terve, hevonen. Moi. Missä ne John on? Ei oo mun ovella ketään. Mä en käsitä, miksi mä teen tämän. Mennään se pelastamaan. Hei zombi, älä sinä siellä ryttyy.
kyllä tänne ei ole vielä kuollut. Ei sinäkin. Oh, täällä on kolmas. No ei täällä. Uime. Mä en ota sitä mun rautaa. Tää on nyt tää hauskan kurinen. No, mun kurinen miukka. Toivottavasti kukaan kyläläinen ei kuole, koska minä olen niin tyhmä, että valvon. Hello, hämähäkki. Ja hello sullekin, creeper. Ja toi on creeper ja mä menen taloon siksi. Okei, tyypit. Siellä on yks zombi. Ah, kädet. Jumaa. Heitään tässä vielä tämä yövalvo, niin video on loppu. Oh my god, et mulle pärjää. Tule tänne kyläläinen, olet niin vammainen. Sinä et pääse tänne. No etkö sinä voisi tulla sisälle, kyläläinen? Kyläläinen nainen. Siellä on zombi. Onko täällä ketään? Ei ole. Terve zombi. Ajattelin tulla kysymään, haluatko tulla yökylään? Hei zombi, moro. Menetkö sä näin mua? Toivottavasti täällä ei ole creepereitä. No tuolla on yksi. Lalalalala. Älä esitä kuningasta. Tule minun luokseni kylään. Tule, tule, tule. Tule minun luokseni. Tule, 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 tule. Tule, tule minun suosikki zombini. Niin se varmaan riittää sulle tulla. No niin, juostaan karkuun ja laitetaan ovi kiinni. Voi jumakautta. Jumakautta. Zombi! Etkö sinä tule tänne? No niin, hello! Älä riko minun kallista oviani. Miksi minä aukaisin sen? Olen idiootti. Olen niin sanottuna. Voi ei, minä pelastan tuon, kun siellä on creeper. Juokse kyläläinen, juokse! Jumala, sen. Tule tänne, tule tänne! Jumala, hyvä, lähtää. Nyt tapetaan kyllä. Zombi nyt kuoli. Mun kyläläisille ei ryttyillä. Mun kyläläisille ei ryttyillä. Sen vaan sanon. Mun kyläläisille ei ryttyillä. No kai se, kaikki sen. Mennä nyt jumaleissa sisälle tai jonnekin. Hei creeper, moi. Moi creeper. Creeper ei räjähtänyt, koska se oli idiootti. Kyläläistä. Ei kun mä katon, että tuossa on kyläläistä. Kuole, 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 kuole. No, onneksi ei ihan asunut tänään. Täällä on kaksi creeperia kuollut. Hei kyläläinen, onko se niin vammanen? On se kai. Se on kyllä ihan tarpeeksi vammainen toi tyyppi. Okei. Hello, spider. Mun käsi on puutunut, en mä tiedä miksi. Mutta hei, tämä video taisi olla tässä. Muistakaa pistää peukkua. Ja se on moro. Ja sinäkin oot vielä moro. Moro, moro, moro. Kukkuu, kukkuu, pikkulanttu nukkuu. Kellarin pimeässä nurkassa. Hiiri se tuli jatkuu.